Me ollaan nyt Raumalla toimintakeskus Toimelassa. Enää ei ole Naulan työkeskusta, vaan on toimintakeskus Toimela, mihin työtoiminnan lisäksi tuli nyt sitten päivätoiminta ja autismipuolen yksikkö laajeni. Naulan työkeskus jäi sen takia pois, että kaupunki halusi ruveta tarjoamaan palvelua myös sit vaikeimmin kehitysvammaisille päiväaikaisen toiminnan osalta. Ja myös työtoiminnan puolen asiakkaita oli jonossa, eli ostopalvelun jo osittain niitäkin, niin saatiin sitten isommalle yksiköllä myös heille tilaa tulla sitten tänne kaupungin omaan yksikköön. Ja nimi työkeskus jäi sen takia unholaa, että toiminta myös laajeni sitten käsittämään nämä päivätoiminnan ja autismiryhmä isompana, niin se tavallaan vastaa enemmän sitä palvelua, se nimi. No, mä olen toimintakeskus Toimelassa työohjaajana, ja siihen kuuluu paljon tuonne niin asiakkaiden asioiden hoitamista myös asuntoloitten ja kotiväen kanssa, ja sitten niin näiden alihankkijoiden kanssa, että tavarat tulee heiltä ja sitten tuonne niin lähtee sinne heille tuonne, niin ja huolehtii pääsääntöisesti siinä, että kaikilla on niin kuin täällä asiat niin kuin hyvin. No sanotaan, että nyt on niin kuin erittäin positiivista se, että meillä on nyt kuin pienemmät ryhmät, nyt kun me ollaan eri työsaleissa. Nyt ei ole niin iso määrä niin kuin yhdessä salissa kerrallaan tuonne, että kerkee niin kuin hiukan enemmän keskustelemaankin niin kuin asiakkaiden kanssa ja paneutumaan siihen heidän niin kuin henkilökohtaisiin asioisiin työn toimintojen niin kuin tiimelyksessä. Ja sitten se, että meillä on niin kuin isommat tilat tai kaiken kaikkiaan, avarammat ja valoisammat tilat, huomattavasti parempi ilmanvaihto verrattuna vanhaan paikkaan. Ja kyllä täällä paljon löytyy plussaa vanhaan paikkaan nähden. Tärkeimpänä varmaan se sosiaalinen kanssakäyminen vertaisryhmän kanssa. Voidaan tarjota mielekästä tekemistä ja myös niitä omia toiveita ja tarpeita asiakkaille niin toteutetaan ja mietitään yhdessä, mitä kukakin haluaisi ja toivoisi, että päivän aikana pystyttäisiin tekemään. Tai. No ainakin ne onnistumisen kokemukset, kun saadaan joku uusi homma tehty tuonne opeteltua, kun paljon erilaisia työtehtäviä. Ja sitten kun vaihdetaan niitä työtehtäviä, harjoitellaan ahkerasti niitä. Ja sitten kun tulee se onnistumiseen, että nyt mä onnistuin tässä työssä tuonne, niin että tämä rupeekin sujumaan tuonne. Niin mun mielestä ne on niinku semmoisia palkitsevia tilanteita. Ja sitten se, että väki uskaltaa tulla niinku keskustelemaan niinku mun kanssakin niinku henkilökohtaisesti sillä lailla, että ei uskaltaa kertoa niinku kaikki asiat sillä lailla, niinku mitään ujostelematta. Että sillä lailla saadaan niinku yhteistyötä toimimaan. On hyvä työpaikalla. On täällä työpaikalla, joka aamu ei tule sampulista pöydän kanssa. Tottuna ajamme tänne, kaikki työntekijät kivoja ohjaa kivoja. Kaverit täällä on. Niiden kanssa voi tehdä työtäkin, auttaa toisiin, jos ne onnistuu. Se on oikein kiva homma, tämä työ mitä mä teen. Kun mä tulen aamulla tänne, heti ensimmäisen menen pukemaan työvaatteet, sen jälkeen menen aamupalalla ja sen jälkeen mä menen työpaikalle. Eli tiivise hommi esimerkiksi. Että saa näkee kavereita ja miksei noit ohjaajatkin. Sanotaan niin, että jos ei tää paikka ei ole, niin mihin me sit mennään? Ei minnekään. Toimitellaan!